Moro! Ja tervetuloa takas pohjoiseen. Jatketaan kuoppaa, jota aloitettiin viime videolla. Kyseessähän on Kurun pää, jota ollaan aikaisemminkin kaivettu niin sivulta, jos toiseltakin, mutta tällä kertaa me päätettiin kaivautua keskelle. Mä olin odottanut, että tässä olisi aika paksultakin maata kerrostuneena, mutta kyllä tää pikkasen näyttää siltä, että siinä on joku soransekainen peti heti ensimmäisenä meitä vastassa. Viimeksi me kaivettiin tosta hyvinkin surutta maata ränniä. Sitten sen enempää jaottelematta niitä kerroksia, koska käytännössä kaikki tuntuu olevan välittömästi samaa. Meinaa käydä kyllä aika kovaksi. Se mitä mä luulen rihlaksi, ihan siis kallion rihlaksi, on suurin piirtein tuolla alla. Ja käytännössä niin kuin kaikki tässä tuntuu menevän vähintään yhtä kovaksi hakata. Mä koitan tota maata nyt pikkasen pehmittää ennen kuin lyön rännin käyntiin. Se ei olisi meinaa mukava siinä kohtaa todeta, että jaa, tämähän on täyttä betonia maa, kun ränni jo käy ja pitäisi lapioida. Sain pehmitellä montun pohjaa todellisella hartaudella, ja saadakseni hiukan enemmän tota maata kasalle, päädyin myös siistimään montun reunaa hieman pehmeämmän jakeen toivossa. Montun pohjalla maa tuntui kuin kalliota irrottas. Hakku tuntuu uppoavan ihan milli kerrallaan. Lopulta kuitenkin oltiin saatu jonkinlainen maakasa aikaan. Siitä kun ensimmäisen kerran lapio sorakasaan uppos, ei ränni ehtinyt lopulta kovin montaa kertaa lorahdella, ennen kuin kasa olikin jo ajettu tyhjiin. Tässä rännityksessä esiin alkoi nousta jonkin verran kiinteäksi painautunutta, tiivistynyttä soraa, jota pidän otollisena ilmeentymänä kultaa etsiessäni. Ei siis muuta kuin hiljalleen eteenpäin. Ruvetaan olemaan viimeisimmillään tämän montun kanssa. Keli vaihtuu aika märäksi. Täytyy vetää vähän sadevaatetta päälle, että pärjäilee. Kuoppa ei ole mikään aivan valtavan kokoinen. Mutta täytyy kyllä sanoa, että aika lailla jotakuinkin ton kiven syvyydessä alkoi hyvinkin vahvasti toi kallio pistää vastaan tai maa ja pakkautunut sora. Et en kyllä tiedä yhtään. Nyt ei ranteet kestä yhtään enempää tuota hakkaamista ja kyllä noi tuloksetkin rupeaa pikkuhiljaa kiinnostelemaan. Niin viimeistä rännitystä viedään. Ehkä puolisen tuntia mulla tuossa käy ja sen jälkeen lähdetäänkin sitten kattoo vaskuuhommia. Mutta se minkä tässä kyllä huomaa on se, että ei ole tullut savi vastaan.
Mä jotenkin haluaisin kuvitella, että nuo kivet, joita mä en saa hakulla irti ja on hyvin kulmikkaita, että olisi jonkun sortin rapakallion pintaa jo. Mutta save ei ole tullut vastaan. Enemmänkin just tällaista hyvin jokisoramaista, mutta todella pakkaantunutta. No niin. Sellainen monttu tälle erää. Ihan niin syvään en päässyt mitä alun perin ajatteli. Mutta nyt rupeaa kyllä jo kiinnostaa noi tulokset mitä tuolla mun rikasteämpärissä on. Kaiken tän naputtelun ja kaivelun jälkeen. Jännityksellä kyllä nähdään. En osaa ihan sanoa mitä odotan, sillä tolta puolelta ja tolta puolelta on molemmista löytynyt karkeimmat hiput. Tuohon jäi tollaset aika herkulliset isommat kivenmurikat pohjaan möllöttämään. Mutta jääköön se mulle vielä arvotukseksi. Onko kallion rihlaa vai pelkkiä joenpohjan kiviä? Se käänsi vielä näin illaksi kuitenkin nätin keli. Ei sadepilvestä tietoakaan. Ja ihan hyvä näin. On tää paljon mukavampi tällä ei touhuta. Haaveilu on kyllä kauhean mukavaa näin harrastustasolla, mutta se ei vaan valitettavasti edesauta meikäläisen toisen harrastukseen, eli tän kullankaivuun. Tulosten selville saamista. No mutta tämäpä olikin tavallaan odottamatonta. Kyllä täältäkin näyttäisi syvemmältä kultaa löytyvän, mutta ei yhden yhtä karkeata kappaletta. Onpa kyllä erikoista. Ois jotenkin voinut kuvitella, että tuolla olisi karkeampaa syvemmällä, mutta se ei nyt sitten tällä kertaa ainakaan näyttänyt ihan siltä. Hippulukumäärä tuossa toki on kunnossa. Ja no toisaalta, mitäpä sitä, kultaahan sekin on. Mutta meikäläisen osalta tässä alkaa olla homma siinä mallissa, että mä otan hiput vielä talteen ja rupeen sitten painumaan nukkumaan päin ennen kuin kello lyö ihan mahdottomasti yli 12. Kiitos kun katsoit videon ja tervetuloa mukaan myös ensi kerralla. Se on moro.